Tervetuloa seuraamaan mun kämpän esittelyvideota. Mennään suoraan asiaan. Morjes. Ja erittäin mukava, että päädyit seuraamaan videota. Aloitetaan heti tästä pihasta. Tässä on kotikuja. Tämän tien koko tää vasen puoli kuuluu minulle. Tuossa on heti roskiksen takaa niin kuin aika paljon tuommoista metsäpuistoaluetta. Tuolla on meikäläisen kotitie. Tässä on tämmönen puro. Päässyt vähän rehevöitymään. Käydään nyt eka tää puistoalue täältä läpi. Pelkkää metsää tuolla puolella ja tuo menee autotie, pyörätie ja sitten tuolta päin löytyy talo. Niin kuin näette, tuolla puolella on ihan vaan pelkkää metsää ja sitten tuolla toisella puolellakin on metsää ja hetken matkaa kun sinne menee metikköön, niin sieltä löytyy hevosaitaus. Naapurin talo, se on tuolla noin. Olisiko se joku pikkusen vajaa 100 metrin päästä tästä meikäläisen talosta. Ei ihan vieressä kuitenkaan ja tuohon on aika jännästi katkenut toi puuet. Yksi kerta kun tuuli niin pirusti, niin se katkesi keskeltä ja tippui tohon. Mä ajattelin, että mä jätän sen siihen, kun se on aika hieno tommonen niin kuin abstrakti kohta tässä pihalle. Haluan pitää nyt niin kuin luonnontilasta pihan niin pitkälle kuin on mahdollista. Ja siinä heti vieressä on totta kai, kyllä yksi muurahaispesä nyt pihalla pitää olla. Niin siinä. Silloin kun mä muutin tähän, niin toi puu, mikä tuossa on, niin se ei ollut lähelläkään tuota pesää. Sitä on ollut kiva seurata sen kasvua tässä muutaman vuoden aikana. Mutta joo, sitten jos lähdetään tänne päin sitten vaikka. Toi kotikujahan, sehän menee tuossa noitten puskien takana. Tässä on ollut aiemmin lammikko ja nyt se on täytetty risuilla ja itse asiassa siihen on nyt tulos maakuormaa sitten, niin täytetään se kokonaan. Ja tuossa menee myös kaikkien peurojen sun muiden reitti. Näkee, että ne on tallonnut tosta noin. Ne tulee tästä pihan kautta, kävelee pihan läpi tonne toiselle puolelle metikköön. Ja tossa oja, minkä mä näytin, niin ne käy juomassa siinä ojassa. Et mä oon täällä omalla pihallani nähnyt niin kuin kaikki mahdolliset metsänelukat, mitä vaan voi nähdä. Ihan sudesta mäyrää ja kaikki siltä väliltä. Sitten tuossa on tommonen aika helvetinmoinen siirtolohkare. Se on aika hieno niin kuin yksityiskohta tässä pihalla. Tää nyt on taas yksi semmonen luonnon monimuotoisuus tässä. Tässä olisi nyt tällä hetkellä sitten pääsisään käynti. Jep, tämmönen tää nyt on. Eli ei oo mitään lattialla. Helppo pitää siistin. Robottiimuri vetää täältä sitten, niin ei tarvii itse nähdä vaivaa ollenkaan. Tää on aika hyvän kokoinen eteiseksi. Tää on pikkusen vajaa 7-4 ja oikeastaan niin kun jos tarkemmin lähtee miettimään, niin tää voisi olla pieni makuuhuonekin. Mut no, meikäläiseltä toimittelee hyvin tätä eteisen virkaa. No, mitäs sitten täällä? Tämmönen tää sitten on ja siitä löytyy heti sohva, ruokailuryhmä, televisio. Hyvin pelkistetty.
olohuone. Yksi hylly seinällä. Vähän tauluja. Tuossa subwooferi. Ja tosiaan kaikki johdot sun muut piilotettu totta kai. Heti paljon siistimän näköinen. Ja huomaatte, että ei ole mitään TV-tasoa. No, periaatteessahan se TV-taso on nyt niinku täällä. Eli TV takaa reikäseinässä. Sieltä piuhat tänne. Siellä on, no, kaikki tarvittavat jutut. Työpiste. Penkin voisi laittaa vaihtoon. Tommonen ihan. Jees. Aamupala siitä. Tässä on ihan mukavasti tilaa niinku tehdä mitä huvittaa. Sitten tää toinen suunta onkin hiukan erinäköinen sillai. Muuten hyvin valkoinen fiilis täällä olohuoneessa, niin sitten tänne toiseen suuntaan kun katsoo, niin täällä on vähän tummaa seinää ja sitten siellä on taulua ja vähän pikkupunaista tommoista yksityiskohtaa. Ja sitten tulisia ykkönen oikeastaan melko keskellä tätä talon etureunaa ja sitten saunan kiuas on takapuolella. Et hyvin pärjää talvella kahdella tulisijalla, vaikka pelkästäänkin. Ilmalämpöpumppu. Itse tykkään just siitä, että ikkunasta kun näkee kunnolla pihalle, niin siellä on metsää sun muuta, et ei oo heti toinen talo siinä niinku kyljessä kiinni. Luo vähän semmoista omaa rauhaa ja yksityisyyttä. Puuvärisiä yksityiskohtia. Muun muassa noi karmiruuvin tatit ja no, siinä on toi kasvi. Sitten on tuolit, pöydän päällä jotain tommosta vähän ja hyllykkö tuolla, niin ovet. Ei oo ihan sit pelkästään valkoista. Pikkusen tuo muutakin sävyjä tänne kämppään. Ja samoin tuolla metsämaisema. On kyllä fresh. Ja sitten tossa kans ihan komia maisema. Mut joo, katsotaan tässä välissä nyt vaikka tämä WC-tilat tästä näin. Joo. Eli pytty. Taulu. Toinen taulu. Siinä on käsipyyhkeet. Lavuori löytyy sieltä. Meikäläinen sitten siellä niin ja joo. Vähän jotain koristekukkasi tuolla sivuille. Tästä on yritetty ehkä tehdä vähän tämmönen hotellimainen. En mä tiedä onnistuko. Me ehkä. Kyllä, semmoista siellä ja joo. Sitten voitais käydä pesutilat läpi. Joo. Elikkä saavumme ovesta sisään, niin täällähän on heti ikkuna oikealla puolella ja on tuo lattialämmitys ja poistopuhallin. Täällä on vähän tämmönen tumma fiilis. Itse tykkään just. Siinä on taso, siihen voi laittaa halutessaan sitten puhelimeen sun muut kaikki jutut. Jutut sitten ja itse suihkuosastohan löytyy tästä. Sadesuihku löytyy ja tuolla on saippua. Ja jees. Ja sitten tuolta päin tulee käyttövesiputki ylös maasta ja se on koteloitu tommottiin, ettei sitä näy. Ja siinä on myös tommonen, että sinne voi piilottaa halutessaan vaikka pesuaineita tai muuta tarvikkeita. Löytyy totta kai myös sauna. Tämmönen musta, harmaa myöskin täällä. Ja totta kai puukiuas, mikäs muukaan. On myös talon kolmas tulisija. Kyllä, siirrytään sitten seuraavaan huoneen pariin. Juu, tässä kun on tämmönen koroke, niin täällä alla on laatikoita. Ne pitäisi vielä kiinnittää toisiinsa ja kahva tohon, niin sitten kun täältä kahvasta vetää, niin
Tuolla on vielä pari laatikkoa, niin nämä laatikot tulee tähän näin, että nämä toimii vähän niinku pyykkikoreina. Ihan jees, niin ei tarvi olla nekään sitten esillä. Tadaa. Siinä on sänky. Maisema 5x5. Tuot löytyy tulisia. Siinä on vähän niinku hellan levy samalla, että siinä voi tehdä vaikka ruokaa, jos haluaa vaaka siellä. Sitten tämä toinen puoli. Sieltä löytyy meikäläisen lapsuuden juttuja. Sitten siinä on esimerkiksi käsityötä. Keräilyjuttuja sun muuta ja vanha telkkari ja hei, kattokas muuten toi. Pleikkari kakkonen. Ja mitä seinällä on? Meikäläisen mummun tekemiä etsauksia. Ja mun vaatekaappi. Ja totta kai iso peili, niin eipä siinä. Mitäs muuta tästä nyt pitäisi tietää, niin on tosiaankin 24 makuuhuoneet. Mahtuu ihan hyvin. Jos ette huomannut, niin tuolla ja tuolla omat pistorasiat. Yeah! Siirrytäänpä sitten tänne takaisin. Käydään itse asiassa vaikka katsotaan, mitä täältä löytyy. Tämmönen, aika niinku basic. Ihan sopiva omaan käyttöön ja tuolta puolelta löytyy sitten tommosta noin. Jep, toi on niinku siirreltävä halutessaan, siellä on pyörät alla. Ja näkymät sitten tänne suuntaan, niin tämänlaiset. Ja sitten täällä on ovi myöskin. Ja tämä ovi vie meidät asunnon kakkosmakkariin. Mennäänpä katsomaan. Tämmönen tää on. Melko hyvän kokoinen niinku tämäkin, että 15 neliöä ja tää nyt on toimitellut mulla niinku vaatevarasto virkaa. Ja sitten täällä on vähän painoja, tankoja, pystyy pikkusen jotain tekemään kotonakin halutessaan. Lattialämmitys. Ja täällä sama terassi. Sitten täällä on kaikkea muutakin urheilukamaa. Ja noi kuvat ja pokaalit sun muut ei oo tuon sitä varten, että mä kehuskelisin nyt niitten kanssa, vaan enemmänkin ne on siellä vaan muistuttamassa siitä, että mitä on tähän mennessä tehty ja auttaa motivoitumaan jatkossakin. Täällä on myös muitakin muistoja, niinku vaikka tommonen. Toi. Ja mitä vielä? Täällä on tämmönenkin. Ja sieltä löytyy meikäläinen. Mut joo, käydäänpä nyt vilkaisemassa toi autotalli vielä tosta. Tämmönen kämppä tää nyt sitten oli ja mitä tästä nyt pitäisi vielä tietää, niin asuinpinta-ala päälle 94 plus autotalli. Tontin pinta-ala 4500 neliöä. Ihan mukava, niin ei sitten kukaan naapuri häirinyt.
saa sillä hyvin rauhaksiltaan olla täällä, että ei tule kukaan valittamaan yhtään mistään. Et voi olla niin kuin omakotitalous kuuluukin. Mitäs muuta mainitsemisen arvosta tässä nyt olisi, niin lenkkeilypolut löytyy ihan tuosta vierestä. Autotehdas 1,5 kilsaa, 24/7 iso ruokakauppa alle 2 kilsaa. Sijainniltaan tää on niinku oikeastaan melkein niin hyvä kuin voi olla. Täällä kujalla on 2 naapuria. Moni ei edes tiedä, että sun tätä kujaa. Hyvä niin. Tämähän on remontoitu ihan täysin tässä viime vuosien aikana. Mulla tulee nyt täyteen 5 vuotta. Mä oon asunut tässä ja viimeisimmän parin 3 vuoden aikana mä oon rempannut tämän lattiasta kattoon kaikki pinnat, laajentanut ynnä muuta. Tässä vaan mietiskelee, että kiinnostaisiko ehkä teitä siellä ruudun toisella puolella, että mitä tänne on oikein tehty. Oikeastaan hei, tehdään niin. Jos te haluatte esim. Guetaa video, missä meikä sitten näyttää ja selittää yksitellen remontit läpi, mitä on tehty, millä tavalla ja paljon on kulunut aikaa, rahaa, hermoja. Kommentoikaa tonne alle, jos haluatte tämmösen, niin laitetaan tulemaan. Alkaa nyt olla tää kämppä pääpiirteittäin esitelty. Meikäläinen kiittää, että sinä katsoit videon. Laita kanava tilaukseen, heit like, kommentoikaa tonne. Ja ei muuta kuin nähdään ensi videossa.